Joo, tervehys vielä tänne YouTubenkin puolelle, eli laitetaan nyt ihan joka kanavaa viestiä, myös tänne Tubiin, että meillä on ollut yhteydenottolomake rikki, aikaa, eli jos olette ottanut sieltä yhteyttä meidän kotisivuilta ja ette ole saanut vastausta, niin syy on ihan siinä, me ei ole saatu sitä viestiä. Ja laittakaa mulle sähköpostia tai viestiä, puhelua tulemaan, tai uudestaan sillä yhteydenottolomakkeella, jota nyt tässä korjailtiin, niin palaillaan asiaan. Mutta ei muuta kuin pahoittelut ja yhteydenottotiedot tuossa alla videossa ja kotisivulta löytyy myös. Suutarin lapselta meni lomakerikki.